Jeesuksen julkinen papeus. Jeesus vietti 30 vuotta elämästään talossaan Nasaretissa auttaen äitiään Maria kotitöissä ja puusenpatoissaan isänsä Joosefin kanssa. Sen jälkeen Jeesus aloitti julkisen papeutensa. Hän lähti tapaamaan omia ihmisiään, omia lapsiaan, jotka olivat vaeltaneet pitkään synnin, sairauden ja kärismyksen pimeydessä. Hän lähti pelastamaan heitä, antamaan heille toivoa, olemaan heidän valonsa. Hän valitsi köyhiä kalastajia ensimmäiksi opetuslapsikseen. Hän kulki ympäriinsään parantaen sairaita, anteen näkökyvyn sokeille ja herätteen kuleitta henkiin. Hän ei hyllättänyt syntyisiä, vaan söi ja joi heidän kanssaan. Pienellä vertauksilla hän opetti heitä olemaan hyvä. Kun hän kutsui heitä jätämään taakseen synnyn elämän ja palaamaan isän rakkauden luo. Hän siunasi pieniä lapsia. Oman elämänsä kautta hän osoitti heillä, kuinka antaa anteeksi vihoilliselleen ja rakastaa heitä. Hän ruokki nälkäläisille ja janoisille. Hän antoi juotavaksi raikasta vettä. Hän otti kansansa takan hartelainsella ja lohdutti heitä. Pyyhki pois jokaisen kynnelleen heidän silmästään. Oi Jeesus, kuinka suuri onkaan rakkautesi. Ystävät, Jeesus, joka kulki maan päällä 2000 vuotta sitten, on kanssamme tänään. Hän asuu sisällämme. Joko joulu, kun Jeesus tulee sydämimme, meidän tulee yrittää olla enemmän hänen kaltaisensa. Kuinka voimme olla enemmän Jeesuksen kaltaisia? Rakastamalla kaikkia niin kuin hän rakasti. Otta yhteyttä luokkasi jokaisen yksinäisen ja ystävyysten heidän kanssa. Ole aina valmis auttamaan tarvitsevia. Anna anteeksi niille, jotka riitelevät kansamme. Rukoile hyvin, pelaa reilusti, opiskele ahkerasti ja yrittää olla hyvin roolimalli muille. Kokekoot kaikki ympärillämme Jeesuksen rakkauden hyvien sanojemme, hyvän katsokkemme ja armolliset tekojemme kautta. Olkaamme Jeesuksen silmät, korvat, kädet ja jalat koko maailmalle. Ne ovat näkevät meidät, näkevät Jeesukseen. Rukous. Jeesus, haluan olla enemmän kaltaisesi. Auta minua olemaan hyvä koko ajan. Ja minuus ei enää ole minussa, vaan Kristus elää minussa. Galatians 2.20a. Aktiviteetti. Lue tänään tai pyydä vanhempiasi lukemaan sinulle Pyhän Dominikin Savion elämä tai minkä tahansa toisen lapsipihmyksen tarinan. Yritkäämme ymmärrättää, kuinka he yrittävät elää kuten Jeesus. Angels on me.